Jos te ette ole syönyt ruokaa, niin ei myös mitään kartti syödä. Hei. Tämä menee liian tutunut. Mut kiva kun on kokenut. Hei. Mummulassa on ollut mummulaa, mutta nyt hei, jos ei syödä ruokaa, niin se hataa ei taita karttia. Hei, tää kappikin mä rupen tekemään ruokaa. Oikeesti? Oikeesti. Hieno, mistä ei tarvitsekaan syödä kaikkea. Mulla on iskän näköinen näyttäjä, joka on tuossa iskän paidassa toimias. Mm-hmm. Mä itse asiassa luulin, että mä menin naimisiin Kevin Costnerin kanssa, mutta sitten mä totesin, että se oli toi tuolla. Niin, tuo myytiin tuo eläinkaupassa semmoinen helmettisen kokoinen päällä, niin joku jättiläishamsteri, joka maksaa sitä euroa. Iskä. Mä en tiedä, mihin me vaan vaihdettaisiin noin 2 pörkkää koiraa. No? Yhtään kultahamsteriin. Joo. Kultahamsteri maksaa 15 euroa, olisiko se niin järkevä? Voitais ostaa myös pari pupua samalla. Sitä en minä samalla, mitä mä teen. Jos me voi koirat vaihtaa, niin me ottaa 500 hamsteria siitä.